palloilurahat ovat vähenemässä Pohjois-Savossa. Pielaveden Sampo vaihtaa nimeä ja pelaa jatkossa puolet peleistään Siilinjärvellä. Tässä Yle Uutiset Savosta, hyvää iltapäivää. SDP:n puheenjohtajavaihdos on yllättänyt puolueen Savo-Karjalan piirin. Suurin osa puolueen itäsuomalaisista jäsenistä kannatti Jutta Urpilaista puolueen johtoon. SDP:n uudeksi puheenjohtajaksi valittiin puolilta päivin Ammattiliitto Proon puheenjohtaja Antti Rinne. Savo-Karjalan piirin puheenjohtaja Neeta Röppänen uskoo kuitenkin, että uusi puheenjohtaja tuo mukanaan paljon positiivisia muutoksia. Se kritiikki, mitä tällä hetkellä on kuulunut tältä kentältä, on ollut esimerkiksi se, että ihan puolueen johtopaikoilla linja vedettiin välillä vähän liian pienellä porukalla. Ja sen Antti on luvannut, että entistä enemmän niin se kentän ääni kulkeutuu siihen päätöksentekoon, että se ei mene niin, että me kuullaan olevamme pakkoliitosten kannalla ja sitten joudutaan sitä kunnissa selittää olematta itse oikeastaan ollut millään tavalla osa sitä linjan muodostamista. Niin mä uskon, että tämä muun muassa tulee muuttumaan. Antti Rinne voitti puoluekokouksen äänestyksessä aiemman puheenjohtajan valtiovarainministeri Jutta Urpilaisen ainoastaan 14 äänen erolla. Itä-Suomessa lakkautetaan kesällä noin 200 linja-autovuoroa. Näistä 80 on Pohjois-Savossa. Syynä lakkautukseen on se, että joukkoliikennemäärärahat eivät enää riitä. ELY-keskus olisi tarvinnut noin 2 miljoonaa euroa lisää rahaa, jotta nykyiset reitit olisi voitu säilyttää. ELY-keskuksesta ennustetaan, että jos tilanne ei muutu, tulevaisuudessa joukkoliikenneyhteydet voidaan säilyttää vain suurimpien kuntakeskusten välillä. Metsänomistajia patistetaan vapaaehtoiseen metsien suojeluun. Tänä vuonna Pohjois-Savossa metsänomistajille on jaossa ympäristötukea yhteensä 600 000 euroa. Jatkossa määräraha on selvästi pienenemässä. Tällä hetkellä voimassa olevia ympäristötukia on yli 3000 hehtaarin alueella. Tavoite on kaksinkertaista suojelumäärä, kertoo edistämispalveluiden päällikkö Markku Remes Metsäkeskus Pohjois-Savosta. Metsänomistajat eivät ole hakeneet ainakaan alkuvuosina niin paljon, että siinä on sekin vaara, että sitten jos kysyntä ei ole, niin sitä ei myöskään sitten tukemilla. Ja tänä vuonna tätä rahaa on tosiaan se 600 000 Pohjois-Savon. Tänä vuonna on, mutta näyttää siltä, että jos kysyntä ei vilkastu, niin sitä kaikkea ei saada käytettyä täällä Pohjois-Savossa. Mitä sitten tapahtuu? Tukirahat joudutaan ohjaamaan sitten joko naapurit maakuntiin tai Suomen muille alueyksiköille. Ja tietysti jos hekään ei saa sitä käytettyä, niin sitten se palautuu ministeriin. Metsänomistajat arvostaa sitä, että tuo kuitenkin säilyy sitten mahdollisuus hyödyntää sitten myöhemmistä kohdetta. Ja eikä haluta sitten varmastikaan omien jälkipolvien käsiä sitoa hyvin pitkäsi. Että tämähän ympäristötukisopimus on 10 vuodeksi kerrallaan, niin sehän on kuitenkin sitten semmoinen aikaväli, että jälkipolvi ainakin pystyy aika mukavasti hyödyntämään sitä jatkossa. Tähän mennessä ympäristötukea on myönnetty eniten pienvesien, lähiympäristöjen, runsaspuustoisten kangasmetsien, vähätuottoisten elinympäristöjen sekä lehtojen suojeluun. Toimittajana edellä oli Seppo Tikkanen. Sitten urheilua. Lentopallojoukkue Pielaveden Sampo pelaa jatkossa puolet kotipeleistään Siilinjärvellä ja joukkueen nimi liigassa on ensi kaudella Sampo. Samalla harjoitukset keskitetään Siilinjärvelle Ahmon koululle. Näin joukkueen on mahdollista harjoitella jatkossa myös 2 kertaa päivässä. Harjoitteluolosuhteiden kanssa painineen joukkueen managerin Timo Perälän mielestä nyt tehty ratkaisu oli koko Pielaveden Sammon lentopallon tulevaisuuden kannalta välttämätöntä. En usko, että olisin saanut koottua tämän tason joukkuetta, mitä nyt Sampo on tekemässä, niin jos meillä ei olisi ollut harjoitteluolosuhteiden merkittävää parannusta. Että enkä usko, että tästä motivaatio olisi löytynyt itselläkään, eikä monella muullakaan lähteä enää takomaan päätä seinään ja antamaan niin paljon tasoitusta muille. Nyt saadaan sitten sellainen kombinaatio, että puolet otteluista pelataan Pielavedellä, puolet Siilinjärvellä. Mitä uskot sen tuovan taloudellisesti Sammolle jatkossa? Uskon, että Sampo tulee merkittävästi saamaan uusia yhteistyökumppaneita nimenomaan tältä alueelta. Niin kyllä se on meille uusi markkina-alue niin sanotusti myös. Toimittajana edellä oli Antti Karhunen. Savolaiset pesäpalloseurat lähtevät hyvin erilaisista lähtökohdista sunnuntaina alkavalle ykköspesiskaudelle. Kuopiolainen Puijon Pesis tavoittelee runkosarjassa kärkikaksikkon sijoittumista ja nousua ylimmälle sarjatasolle superpesikseen.
Joukkue pelasi Superpesiksen karsinnoissa myös viime vuonna. Pesäpalloliiton päätöksellä ykköspesikseen noussut Siilinjärven Pesis puolestaan tavoittelee sarjapaikan säilyttämistä. Siipe avaa kautensa äitienpäivänä Ulvilan vieraana. Pupe kohtaa kotistadionillaan Ylihärmän. Ja lisäuutisia netissä osoitteessa yle.fi/Savo. Ja Marianne kertoo päivän säätietoja. Odotettua sadetta saamme. Eli monin paikoin sadetta ja lauantai-iltapäivästä alkaen sää poutaantuu ja on pilvinen. Yön alin lämpötila on tuossa 5 asteen tienoilla, päivän ylin 12-16 astetta. Alavilla mailla on hallan vaara ja kohtalaista kaakkoistuulta puhaltaa. Ja kohta puhutaan EU:n nimisuojasta ja siihen liittyvästä kalakukosta. Kuunnellaan Jannaa ensin. On niin kilti ja tuu, viimeisen kerran mua halaamaan, kertomaan, mitä kautta.